Niin, no mitä, en minä käyttäjällä mitään tällaisia. Syödään nyt jotain tai-ruokaa. Crispy pork noodle. Tässä on miseliini tässä. Niin, tässä on miseliini. Joo, minä haluan. Tässä kato. Beefballs. Joo, minä haluan. Ei ole kalliita. Mitä millä nää haluat? Bebe. Jotain muita kuin täällä. Millä näkin voi tossa. Mitä on hyvä? Minä ottaa tuommoinen. Mikäs Milena ottaa? Milena. Tässä Haluatko ranskan perunaa? Täälläkin on miseliini. Haluatko katkarapun uudelleen? En minä tiedä. No. Ethän sinä täällä tykkää mistä. Mikä? Tässä on näitä ranskan perunat. Mikä sä haluat? One dish. Miksi sä tämmösen haluat? Mä haluaisin. Hah? Miksei? En minä tiedä. Tossa. Sitten otat sen. Milena, annos on jo valmis. Mitäs me mennään juomaan? Minä haluaisin syödä sen mangostikira, se on aina täällä se traditio. Otaks Milena tätä Coca-Colaa mä tuon? Coca-Colaa. Thank you.
on rinkka. Paprika. Tuutis. Tuu. Fly to B2. ครับย่างเลยมันเย็นแล้วไงมันเย็นแล้วไงก็เลยไม่ได้นั่งกับแกยุ่งด้วยแหละวันนี้ยุ่งด้วยวิ่งเจ้าวิ่งออกได้อยู่นั่นนะโซดาก็ป่ะนี่ค่ะชูถูกแล้วเยอะชูMichelini ruoka. Se on kebabia, mutta ei ole kebabia. Kysy saldo. En halua. On sillä rahaa tuossa. Haluatko tämmöinen? This? This one already finished. Okay. No more. Kaikki on loppu. Sama juttu kuin eilen, kun sanoin. Varmaan ei ole. Six and two. Six and two. Onpas vaikeeta väliä. Joo, ei. Haluatko muuttaa sinne?
favorite? Number 8. Aina se kuitti mulle. Sitten otan jotain muuta, jos löytyy. Joo, ota se, ota ota. Miksei Michelinistä kukaan osta mitään? Mikä? Se tämä Michelini ja tämä Michelin. Joo, varmaan. Tai se on varmaan tämä on Michelin. Haluatko tossa? No voisin maistaa. Me emme kyllä tuommoista tykkää. Minäkin. Otetaan tuo. Siitä voi tulla... Tää on oikeastaan paras ollut. Thank you.